Ja se lähtee Helmkenä, kulmuri, ja se on vaarallinen, ja pallo on verkossa. Marko Simanovski, makedonilaishyökkäjä, tuo Lahden tasoihin kulmapotkusta. Ne pudottaa taakse Vasjutinille. Vasjutin korkea. Nyt on sitten IFK-puolustuksella kiirettä Kuninkaan kanssa. Ja paikka tulee, ja siellä se on. Se on loppujen lopuksi Simanovski, joka pistää pallon maaliin. Ja näin lukemat 2-0 vierasjoukkueelle. Ja siinä on kyllä sitten Johan ratkaisun makua tälle ottelulle. 85. minuutti on käynnissä. Ja Simanovski maalin tekijänä. Ja samanaikaisesti sitten lahtelaiset vaihtavat, ja kuinka ollakaan, niin maalin tekijä Simanovski ja lähtee sitten vaihtoon. Mielenkiintoista linjaa vetää Hauhia. Ja Hauhia nosto boksiin, se on hyvä steenio, ja tässä on Simanovskin paikka ja pallo verkossa. Marko Simanovski tulee ja täräyttää, nyt haparoi Forsman ja taustalla Hänninen, terävä. Jänne Kimpusa, Helmke, sitten Simanovski, ja sieltä löytyy, haetaan Helmke riistää, ja sitten Simanovski, mikä ratkaisu, maali! 4-1! Kauden toinen osuma tälle miehelle, anteeksi, neljäs osuma tälle miehelle, Simanovski! Nasimovilleita osumia on yksi tällä miehellä, niitä oli kolme, ja hän on tämän osuman myötä lahtelaisten paras maalintekijä. Simanovski saa Helmkeltä pallon ja sitten he lähtää. Näin Helmke Simanovskia puikoista perille. No siitä se menee pelaajilleen. Ja nyt Helmke kulmassa. Ja se annetaan takatolppaa kohden. Ja sieltä tulee erinomainen maali Simanovski! Yhteen! Helmken kulma, kukaan ei ota tätä lahtelaisten kärkipelaajaa. Vaan Simanovski nousee ylhäiseen yksinäisyyteen. Puskee pallon varmasti Reguéron näppien ohitse maaliperukoille. Kiekalletaan sitten tuon sisäkierteisen vaihtoehdon. Ja sinne myöskin tulee pallo, ja hyvä pallo tuleekin ja tulee maaliin. Se on Marko Simanovski, joka onnistuu nikkaamaan pallon. Hassan Sessa on loistavasta kulmapotkusta sisään, ja lahtelaiset siirtyvät ottelussa 1-0 johtoon. Makedonian kärki tuuppaa tämän kauden kuudennen maalinsa. Kun tulee jälleen uutta, nyt Paananen löytää Simanovski boksin sisältä. Ja Simanovski herkuttelee pallon maaliin, peli 4-1. Kun 44. peliminuutti Lahden stadionilla käynnissä, Marko Simanovski iskee kauden maalinsa numero 7. Ja nyt on kyllä IFK todella pahasti sekaisin. 4 maalia, päästään 1,5 minuutin. Pallo on kiinni, Hertsi. Hertsi lähtee nostamaan, ja onpahan millin tarkka syöttö! Ja minkälainen maali Marko Simanovski, 8. kaappi tälle kaudelle. Ja kyllä, kun 8,5 minuuttia ottelu on pelattu, niin JJK:sta tehdään kyllä perunamuusia. Ei mahda mitään. Millin tarkka Hertsin keskitys, ja Marko Simanovski kentältä pois. Felix Gustafsson puolestaan tuonne puolustuslinjaan. Ja sellainen ratkaisu sitten, ja tähän ottelu lopullisesti ratkeaa, kyllä ratkeaa. Hiljaiseksi vetää kyllä kotijoukkueen kannattajien puolesta, nimittäin siellä alkaa myöskin Harju Stadionin katsomo tyhjentyä lopullisesti, kyllä tämä melkoiseen. Tarvittu, kun siitä saatiin laukaus aikaiseksi. Näin kulma ilmassa, pallo tulee keskellä, ja sieltä loistavasti pääsee kuskemaan Marko Simanovski Lahden 0-1 johtoon. Ottelu 8. minuutti vasta menossa, Henrik Helmken kulma putoaa täydellisesti ja käsittämättömän vapaasti Simanovski pääsee pallon reppuun laittamaan. Yhtään Inter-pelaajaa ei parin metrin säteellä ollut siitä lähtien, kun pallo ilmaan lähti. Aivan käsittämätöntä puolustusta Interiltä. Ja tuommoinen ulkosyrjätökkäys, ja joku ei ihan valmiina. Lahden pelaaja halusi sen pallon, tuli siihen, katkaisi sen, peli kääntyi 10 sekuntia sitä myöhemmin erikoistilanteen jälkeen yhtäkkiä pallomaan. Jälleen tulee Simanovski ja 3-0. Nyt Inter on aivan mankelissa. Lahti pääsee hyökkäämään heti vaarallisesti palloa. Saa pitää aivan rauhassa Interin rangaistusajalla. Ensin Helke, sen jälkeen Hertsi tässä. Simanovski ottaa pallon haltuun, huono haltuunotto, pallo on hänen jaloissaan.
kolmannella. Onnollisestikaan FC-laiselle ei tilanteessa ole. Anier ja tavoitetaan rangaistusalueelta. Anier kääntyy pallon kanssa. Pystyy pitämään sitä hetken siinä kolmen Interpelän puristuksessa. Nyt pallo Henkellä. Hertsi. Simonovski. Ja 0-4. FC Lahti tekee. Tämä on tullut pallon kanssa Okkonen vierellä. Ja Okkonen puolustaa, Helkkä kääntää, vaihtaa puolta. Siellä on tuossa pallossakin Hyvärinen, sitä hakee Hertsi, sen saa Taimi. Ja Taimi ja Lappalainen vastassa. Ja sitten mennään Kalle Taimi ja kääntää pallon siten, että Simonovski.